Okay, the bells are ringing in Turku, 10 o'clock sharp. Let's start. Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa PQ:n webinaariin. Nimeni on Elina Lipchenko, olen PQ:n toimitusjohtaja. Now I switch to English and I'd like to thank the audience for joining the webinar that we are organizing that shows that the topic is relevant and actual, and I would like also to thank our speakers and the moderator for willingness to share their experiences. And I encourage the audience to have a very active discussion and use our Q&A chat so that we can take the questions later on. Let us all have a very productive discussion. Thank you. Now over to Jaakko. Thank you, Elena. And I will be switching over to Finnish now. Elikkä tervetuloa minunkin puolestani tähän webinaariin. Mun nimi on tosiaan Jaakko Tapaninen ja olen strategiakonsultti ja podcasteri, ja rehellisyyden nimissä on pakko mainita, että mä istun PayIQ-nimisen yhtiön hallituksessa ja olen tehnyt matkan varrella aika paljon työtä Sampo Hietaselle ja hänen edustamalle Maas Globalille, eli en tietenkään ole täysin objektiivinen moderaattori, mutta aion pyrkiä siihen tässä näin. Ja meidän aihe tänään on liikkumisen maksujärjestelmien tulevaisuus Suomessa. Se, joka teki tämän otsikon, ei ole klikkiotsikoiden ammattilainen, epäilen, mutta sen perusteella me voidaan olettaa, että kaikki läsnäolijat on vakavia asianharrastajia, jotka tämän otsikon taakse haluavat kurkistaa. Mutta että panelistien kanssa me tehdään kuitenkin kaikkemme, jotta keskustelu olisi kiinnostavampi kuin tämä otsikko. Tarkoitus on keskittyä ennen kaikkea innovaatioihin, jonkun verran ilmastonmuutokseen ja toivottavasti jonkun verran Suomen kilpailukykyyn. Peruskuviohan tässä maksujärjestelmäjutun taustalla on hyvin yksinkertainen, eli kansalaiset pitäisi saada käyttämään niin paljon julkista liikennettä kuin ikinä on mahdollista, ja jos tätä asiaa lähestytään nykyaikaisesti, eli ei pelkästään kepillä, vaan myös porkkanalla, niin liikkumisen palveluiden pitäisi olla niin toimivia ja helppokäyttöisiä kuin mahdollista. Ja iso osa tätä on ne applikaatiot ja maksujärjestelmät, joiden avulla ihmiset käyttää liikkumisen palveluita. Mitä toimivampaa, sen enemmän käytetään. Ja sitten tämän kanssa rinnakkain meillä on tämä innovaatio- ja kansantalousnäkökulma, eli Suomi on taloudellisesti todella haastettu kansakunta tällä hetkellä, jossa sitten samaan aikaan on paljon osaamista ja innovaatioita. Eli meillä on tämmöinen aika omituinen pirunnyrkki tässä näin, että me alisuoritetaan, vaikka meillä on aika kovaa osaamista tässä maassa. Ja sitten on kuitenkin käytännössä yksi syy siihen, että miksi tämä tilanne on solmussa, on se, että menestystä ei tule maailmalla, ellei tuote tai palvelu ensin löytänyt markkinaa kotimaassa. Ja tässä meillä on siellä täällä aika paljon tekemistä, ja siinä on yksi näkökulma tämän päivän keskusteluun. Meillä on paikalla asiantuntijoita, jotka tietää tästä kaikesta yhdessä enemmän kuin oikeastaan mikään muu kombinaatio Suomessa, että sillä tavalla odotan paljon seuraavalta tunnilta. Meillä on täällä Sampo Hietanen, joka tunnetaan ennen kaikkea miehenä Maas Sanan ja Maas Global-yhtiöiden takana. Nykyään hän toimii neuvonantajana. Pekka Möttö pisti 15 vuotta sitten Suomen kaukobussiliikenteen uusiksi perustamalla Onnibussin, ja nykyisin hän kehittää kaukobussiliikennettä Afrikassa ja yksityistä junaliikennettä täällä Suomessa. Ja sitten kolmannes asiantuntija on Marko Forsblom, joka on Älykkään liikenteen verkoston ITS:n toimitusjohtaja. Me keskustelemme jonkun aikaa ensin tällä kokoonpanolla, ja sitten sen jälkeen teillä, arvoisat osallistujat, on mahdollisuus laittaa kysymyksiä chatin kautta, ja me pyrimme mahdollisuuksien mukaan vastaamaan niihin. Chattiin voi toki heittää kysymyksiä nyt jo tässä keskustelun edetessä. Mutta aloitetaan pienellä esittelykierroksella. Ja mulla on teille varattuna jokaiselle pieni esittelyhenkinen kysymys. Sampolta mä kysyisin heti alkuun, että kun sanotaan, että kulttuuri syö strategian aamiaiseksi, niin syökö kulttuuri myös teknologian aamiaiseksi vai syökö teknologia kulttuurin aamiaiseksi?
Kyllä mä luulen, että tällä hetkellä kulttuuri, miten se nyt sitten määritelläänkään, syö edelleenkin teknologioita aamiaiseksi tavalla tai toisella. Sanoisin sen niin päin, että tärkeämpää nykyään ei ole niinkään, että pystyykö teknologia johonkin, vaan se, että kuka keksii, mitä ihmettä sen pitäisi tehdä. Niitä niin kuin käyttäjätapauksia tuntuu olevan kaikkein vaikeinta saada aikaiseksi, että hei, tämä voisi olla mielenkiintoista tehdä tällainen, koska sitä se tekoäly ei meille tule tekemään. Mutta sitten samaan aikaan teknologia syö silleen, mä oon tällä hetkellä tuolla taustalla München, mä menen kohta lavalle tuolla Marienplatzilla, ellei maailman ja ainakin Euroopan isommat mobility-messut, jotka on itse asiassa automessut, mutta nykyään ne on mobilitya sekin. Kyllä mä oon todella huolissani Euroopan puolesta. Piti ihan oikeasti tulla tänne tajumaan se, että esimerkiksi tässä automaattisessa ajoneuvossa, joka on liikenteessä niin kuin varmasti tulevaisuutta, niin meillä ei ole tarjota mitään seuraavaan 3 vuoteen Euroopasta. Kiersin tuolla ne, jotka on Euroopan suurimmat toimijat, ja piti todeta, että ei se auta kun mennä ruinaamaan, että josko Waymo-suostus tulee, tai sitten jotkut kiinalaiset. Tämä on siis oikeasti aika karmiva tilanne jopa. Me varmaan tuohonkin tartutaan, mutta jatketaan esittelykierrosta. Pekka, kumpi on vaikeampaa, perustaa uusi tämmöinen bussimatkoja välittävä alusta Suomeen vai Keniaan? Oikeastaan sekä että. Kumpikaan ei ole vaikeaa. Jos ajatellaan teknisessä mielessä, sitten ne vaikeudet alkaa sitten siinä. Teknologia on teknologia ja sovellukset on sovelluksia ja ihmiset niitä tekee. Ja se ei ole sen kummempaa. Sehän on samat periaatteet toimii sekä Suomessa että Keniassa tai Sambiassa, missä nyt ollaan Kenian ohella. Se vaikeus liittyy sitten näihin niin kuin kaupalliseen malliin ja eri osapuolten välisiin suhteisiin, mikä on kenenkin rooli siinä isossa kuvassa ja mistä kukakin saa sitten tienestinsä. Se tulee siltä puolelta minun mielestä se vaikeus, tai ei vaikeuksista ei saa puhua, se on haaste. Pikkuhiljaa aletaan elää sellaisessa maailmassa, jossa voi ehkä sanoa ääneen, että meillä on myös ongelmia ja vaikeuksia. Joo. Mutta siis se kulttuurinen ympäristö, niin kummassa se on sitten niin kuin yllättänyt vaikeudellaan siellä Afrikassa vai täällä Suomessa aikoinaan? No kyllä, eikä pelkästään aikoinaan. Kyllä mä oon niin kuin Suomen bussimarkkinassa ihan aktiivisesti toimin, mutta en niin kuin otsikkotasolla onneksi enää. Mutta ei oikeastaan voi sanoa. Vaikea niin kuin määritellä, että kaikki on helppoa tai vaikeaa, mitä se haluaa nähdä. Sanotaan, että kulttuurierot Suomen ja Afrikan välillä on kovin suuret. Että me on totuttu siihen, että miehen sanaa voi aina luottaa joka tilanteessa. Niin se ei välttämättä ihan kaikkialla maailmassa ole viisas lähestymistapa. Ja otetaan vielä Markolle tämmöinen lämmittelykysymys. Uskallatko arvioida, paljonko Business Finland ja suomalaiset sijoittajat on tällä vuosituhannella sijoittaneet rahaa liikkumisen teknologioihin sillä ajatuksella, että niistä syntyy kansainvälisesti skaalautuvaa liiketoimintaa? Ei tarpeeksi. Okay. Vitsinä Business Finland ja Tekes, nehän on ollut itse asiassa niin yllättävänkin aktiivisia. Ja euromääriä en uskalla arvata. Puhuisin tämmöisen niin kuin karkeasti niin kuitenkin 10 miljoonista näiden sanotaan viimeisen 10 vuoden aikana. Ja silleen, jos miettii ylipäänsä T&K-rahoitusta liikennealalla, niin sanoisin, että kyllä siellä TEM-leiristä, eli Business Finland ja Tekes, enemmän ovat tavallaan tähän sijoittaneet yritysten T&K:hon kuin itse liikennetoimiala. Eli siinä mielessä niin sanoisin, että heidän osuutensa ja panoksensa on ollut huomattava. Ja ehkä se voitaisiin ottaa niin kuin ehkä kiitosten kerran, että sitä on ollut niinkin runsaasti. Liikennetoimiala saisi ehkä laittaa kehittämiseen enemmän kuin työ- ja elinkeinoministeriön toimiala.
No jos kuitenkin 10 miljoonia on sijoitettu, niin onko sijoitukselle vielä saatu tuottoa? No ei varmaan siinä mielessä, mitä on lähdetty hakemaan. Eli ollaan varmaan saatu paljon uusia ratkaisuja, ja ehkä ne, jotka on aikoinaan ratkaisut niillä T&K-rahoilla pääsääntöisesti kehittänyt, niin eivät itse ole välttämättä pystyneet niin sanotusti monetisoimaan näitä kehityksen tuloksia, mutta oikeastaan kaikki ne, mitä on kehitetty, niin ne on jatkanut elämänsä onneksi muualla ja samalla niin kehittänyt niin kuin laajemmin tätä suomalaista osaamista. Meillä on, niin kuin tässä aikaisemminkin puheenvuoroissa tullut esille, niin meillä on varsin hyvä teknologinen osaaminen, jota voidaan viedä, mutta ei varmaan niin kuin silleesti rahallista niin kuin vastinetta ole saatu niin paljon kuin tämmöistä henkistä pääomaa ja tämmöistä niin kuin osaamisen kasvua. Ja se on vähän vaikea aina niin kuin ulosmitata, että mikä se tavallaan niin kuin osaamisen arvo on. Liikevaihto on helppo, sen on melkein pakkokin joka vuosi yritysten aina tuoda esille, mutta se, että mikä on se henkinen pääoma, niin se on vaikeampi arvioida. Mä heittäisin tuon kysymyksen Pekka Mötölle. Eikö bisneksessä kuitenkin aika yksinkertaisesti on niin, että henkinen pääoma, se kokonaisuus näkyy viimeisellä rivillä tai ei näy? Niin, kyllä varmaan tuo on hyvä tapa tiivistää. Toki siellä on monia asioita, mutta jos joo, mutta ihan sellainen tilanne, jossa kehutaan, että meillä on hurjasti henkistä pääomaa, mutta se ei niin kuin näy tuottoina missään, niin on ristiriitainen. Saanko tarttua tuohon? Työkalut on olemassa, pelto on kyntämättä, sanotaan näin. Että sehän sitten yrittäjyys vaatii aina sitten semmoista niin kuin tekemisen meininkiä ja aika useasti niin kuin jonkunlaista uhkarohkeutta tai tyhmärohkeutta, miten se halutaan sanoa. Mutta ehdottomasti se, että se niin kuin resurssit on ja on tehty paljon ratkaisuja, joita ei ole vielä saatu niin kuin kunnolla kaupallistettua, niin nehän on vaan niin kuin assetteja tulevaisuuteen. Puhutaan hiukan lisää tästä teemasta nyt, niin mun ensimmäinen teema kaiken kaikkiaan on tämä innovaatio tässä, niin hetkenhän näytti siltä, että Suomi oli näissä liikkumisapplikaatioissa ja maksujärjestelmissä, että sillä oli niin kuin ihan selvä kansainvälinen etumatka ja oli bisnesmahdollisuus. Tällä hetkellä rehellisyyden nimissä ei ihan näytä siltä. Oliko kysymys tyypillisestä suomalaisesta kaikukammiosta, että me oltiin parhaita maailmassa, mutta vaan täällä Suomessa, vai oliko meillä todella etumatka? Ja mikä se tilanne on nyt? Jos aloitetaan vaikka Markosta. Kyllä meillä oli etumatka. Jossain vaiheessa alkuun me sanottiin, että meillä on maailman parhaat PowerPointit. Sitten oikeastaan toimiala, ehkä Sampo etunenässä, mutta sanoisin, että se oli oikeastaan koko toimiala. Siinä oli sekä liikennehallinto, siinä oli kaupungit mukana alkuvaiheessa, akatemia, yritykset, kun silloin tätä MAAS-filosofiaa rakennettiin. Että se oli ensin hieno idea, mutta sitten koko toimiala lähti kyllä mukaan siihen kehittämiseen ja se jalkautui sekä regulaatiopuolella että sitten yritysten osallistumisena tähän MAAS-kehittämiseen. Ja kyllä mä väitän, että me oltiin etunenässä. Ruotsissa oli ihan hyvää yritystä, mutta ne ei saanut oikeastaan muuta kuin pilotin. Me saatiin oikeasti kaupallinen yritys markkinaan ja lanseerattua. Ja oltiin etunenässä, mutta ei pystytty lunastamaan sitä osittain liittyen tietysti tähän meidän kansalliseen tekemiseen, mutta ensisijaisesti kyllä sanon, että ei noi kaikki tämmöiset geopoliittiset, tänä päivänä muotisana geopoliittiset tähdetkään olleet kohdallaan, eli kyllä meillä oli ehkä meidän jokaisen elinajan suurin pandemia, joka ei varmaan liikkumispalveluja paljon edistänyt, laittoi tehokkaasti kapuloita rattaisiin. Sitten tuossa toinen peili, Putin samalla tavalla
sotki edelleen tätä sijoittajamarkkinaa, että tavallaan se tarina lähti kesken. Jos mä mietin, että muutama vuosi aikaisemmin alkoi Uberin tarina, ja pakkohan sitä on ollut miettiä vuosien saatossa katsonut, että miten voi olla noin paljon tavallaan NS-startuppi tehdä tappioon, mutta tänä päivänä se tekee voittoa. Eli tavallaan se tarina, 20 miljardia ainakin oli jo tappio siinä vaiheessa, mutta ne pääsivät sen kuolemanlaakson yli, ja meidän kuolemanlaaksoa me ei ylitetty, osittain johtuu näistä isoista globaaleista haasteista. Tämä on mun tilannekuva. Ja ehkä vielä kolmantena sanon, että tänä päivänä menet mihin tahansa liikennealan globaaliin kongressiin, et voi välttyä, etteikö maas olisi siellä yksi pääteemoista. Eli maailmalla edelleen maas etenee, vaikka meillä jonkinlainen maaskrapula kansallisesti täällä onkin. Toivottavasti se krapula ei liian kauaa jatku. Sampolle tästä sellainen jatkopallo, että jos verrataan tuohon Uberiin, niin puuttuuko suomalaisilta röyhkeyttä vai rahaa? Eli Uberhän eteni sillä tavalla, että se ei kysynyt keneltäkään lupaa, se meni törkeästi kaikkialle ja sitten niin kun, sitä mukaan, kun oikeusjuttuja ja muuta meteliä nousi, niin se käytti rahaa siihen, että lakimiehet hoitaa. Eli sillä oli törkeä kassa ja aivan hillitön röyhkeys. Maas Globalilla ei oikein ollut kumpaakaan, oli pieni kassa ja olitteko suomalaisittain liian kilttejä? Varmaan osin sitäkin, mutta tietenkin malli on erilainen, kun lähdetään sen tyylisestä mallista, missä on pakko tehdä yhteistyötä. Ei niin kuin tämmöistä kokonaisvaltaista liikkumista, niin kellään ei tule olemaan riittävää määrää sitä kapasiteettia hoitaa sitä. Eli piti integroitua. Mutta kyllä siellä varmasti röyhkeyttäkin puuttuu ja se on toki valitettavaa, että tämmöiset niin kuin täysin uudet konseptit Euroopasta, saatika sitten Suomesta, niin on kohtuu vaikea saada sitä tarvittavaa rahaa. Eli jos just tuossa kuulin Jenkeissä, että keskiverto alustan rakentaminen maksaa noin 600 miljoonaa. Se on semmoinen keskiarvo. Liikkumisessa on vielä huomattavasti enemmän. Se tarkoittaa sitä, että se niin kuin paras juttu, mikä Uberillä oli, pitää muistaa, että tämä niin kuin ride-hailing kyytipalvelut, niin ennen Uberia ne oli Euroopassa jo todella pitkälle. Ja pitkään kun Uber oli olemassa, niin ei se mikään paras ollut. Se, missä ne oli paras, niin oli ihan hillittömästi rahaa. Eli niin kuin Aasiassa ja Amerikassa hirveän usein käy niin, että kun on joku uusi teema, niin hyvin aikaisessa vaiheessa, jolloin ei ole juuri mitään näyttöjä, niin kuin Uberkin, niin se sai sen 300 miljoonaa, jolloin niin kuin kaikki tietää, että hei, tässä kategoriassa oli ne hyviä tai huonoja, niin noi tulee olemaan voittajia. Ja tähän tyyliin me ei Euroopassa toimita, saatika varsinkaan sitten niin kuin Suomessa, missä pystyttäisiin näkemään, että hei, siellä on oikeasti globaaleja markkinoita, nyt on niin kuin satsattava, otettava tavallaan tämä peli kiinni. Eli jos vielä palaa tuohon, että puuttuko röyhkeyttä, puuttuko rahaa, varmaan toki ehkä niin kuin kumpaakin, että olisi ollut tarvetta ottaa paljon isompia pääomia. Totta kai helppo sanoa niitä ei niin kuin välttämättä tehdä. Ja kun likimain uskallan väittää, että on varmaan Euroopassa se eniten investoreille mobility-alasta puhunut, niin on se myönnettävää, että se Suomi sai semmoisen kivan tähden, mutta siltikin se, että sitä nyt voisi olla vaikka edes Saksasta lähtöisin, mieluummin vaikka Piilaaksosta tai jostakin, niin se tuntuisi jotenkin paremmalta. Et Suomesta totutusti niin kuin haetaan sellaisia, sanotaan sen seuraavan aallon hieman paremmin asioita tekeviä firmoja, mutta semmoisia kategoriaa määritteleviä, niin ei ehkä niin paljon. Miten sä suhtaudut tuohon, kun Marko tuossa sanoi, että maas on vähän niin kuin maassa tällä hetkellä, vaikka se sanana elääkin, mutta että hän jotenkin edelleen toivoo ja unelmoi, että se siitä Suomessakin niin kuin nousisi. Onko meillä edelleen mahdollisuus sillä saralla? Varmaan yllätyt, kun mä sanoin, että kyllä. erittäin hyvä mahdollisuus. Se pitää edelleenkin paikkansa, että kyllä Suomeen referoidaan tosi paljon.
No, täälläkin on joitain, jotka tekee tuolla Abu Dhabissa, tehdään isosti maassa, ja siellä oli globaali sitten tähän tarjoukseen, piti kysyä, että no, onko jotain referenssejä maailmalta, niin sanoin, että joo, Helsingistä se WIM, se olisi semmoinen, mitä haluttaisiin tänne näin. Kyllä se niin kuin edelleenkin, kyllä se pätee. Ehkä se, mitä se vaatii, on niin kuin sitä aidosti yhteistyötä ajatellen pikkasen pidemmälle kuin Suomi. Ajatellen, että okei, mitä pitäisi tapahtua, että meillä tulisi jotain sellaista, mikä skaalaisi ulkomaille. Koska jos yksi asia niin kuin tässä digitaalisessa pelissä, niin mitään ei kannata kehittää, jos ei sulla ole ajatus, että se menee globaaliksi maailmalle. Se on karua sanoa, mutta kaikki semmoinen vaan kuolee aikanaan. Näin se vaan on. Koska siis teknologian kehittäminen, kun käytän tätä, että unohtuu hirveän usein liikenteessä, unohtuu toi designin ja tämän käyttökokemuksen ja muiden tällainen, niin pitää muistaa, että Bolt on ehkä paras eurooppalainen toimija tässä näin. Niillä on siellä 600 ihmistä tekkipuolella joka päivä koodaamassa sitä yhtä liikennemuotoa. Se on suurin piirtein se tehokkain koko luokka, mitä se vaatii. Ja nyt viitaten tuohon sun äskeiseen, mitä sä sanoit, että Suomesta on niin hankala tulla, niin se tulee vielä pienemmästä maasta kuin Suomi. Niin, mutta eipä ne ole miettinyt, että ne pelkästään Viron markkinassa ikinä olisikaan. Ja siellä on hirveän usein tajuttu se, että hei, annetaan tämän olla tosi hyvä semmoinen pomppualusta, mistä päästään pomppaamaan eteenpäin. Kuunnellaan sitä, mietitään koko aika. Suomella on mun mielestä erittäin hyvä, että meitä edelleenkin katsotaan kuitenkin semmoisena paikkana, että hei, käydään siellä katsomassa, miltä se maailma voisi näyttää sitten tulevaisuudessa. Ja siitä kyllä pääsee pomppaamaan. Et en niin kuin ollenkaan lähtisi siitä masistelemaan, että nyt on kaikki mennyt ja maa on myyty ja annetaan olla koko liikkuminen. Ei, kyllä niitä mahkuja on. Mutta pitää olla pomppualusta. Pitää olla pomppualusta. Kyllä siis markkinan pitää olla sen 5 vuotta muuta maailmaa edessä. Mä pyytäisin vielä niin kuin Pekan näkökulmaa tähän innovaatiopuoleen siinä mielessä, että nyt puhun asiasta, josta en tietenkään jota en hirveän hyvin tunne, mutta kuitenkin mun käsitys on, että kun Onnibussi perustettiin, niin se aika lailla niin kuin idea kopioitiin ulkomailta ja sovellettiin Suomeen. Teittekö te omaa teknologiaa vai toitteko te teknologian myös tänne näin? Ja se innovaatio liittyi siihen, että se tuotiin maahan, jossa sellaista toimintaa ei ollut. Niin bisnesmalli oli se meidän varsinainen innovaatio. Ja sitten eri toimijoiden väliset tai kaupalliset suhteet on aina siellä. Se näyttää tekipä sitä elämässä mitä tahansa, niin ne on ne oleelliset asiat. Ja teknologia on sitten omansa. Me tehtiin oma teknologia hyvin muutaman viikon varoitusajalla. Suomestahan ei ollut ennen Onnibussia, ei ollut minkäänlaista digitaalisia kanavia, minkään liikkumiseen liittyvä asian ostamiseen. Me tehtiin se alun perin itse ja sitten sen jälkeen ostettiin yhdeltä lauttayhtiöltä Briteistä valmis ratkaisu. Ja nyt sitten viimeisenä vuosina niin se kehitystyö on omaa, IPR omaa. Kerro vielä siitä innovaatiosta, joka liittyy siihen businessmalliin. Mikä oli se niin kuin oivallus ja rakennustyö sillä puolella? Toki niin kuin loppukäyttäjien päin se oli radikaalin halpa hinnoittelu, ainakin näennäisesti. Mutta keskihinnatkin oli niin kuin alle puolet siitä, mihin oli totuttu. Ja sitten oli alkuvaiheessa, ennen kuin oli isot pojat maailmalta mukana ja punaiset autot, niin se oli suomalaisten pienten liikennöitsijöiden verkosto. Ja sen verkoston keskinäiset suhteet ja voitonjako tai tappion kattaminen riski, nämä suhteet siinä oli ne, joka kanssa joutui juppaamaan. Se kulki tavallaan omaa ratansa. Se oli hyvin alkeellinen se meidän alkuperäinen verkkokauppa, mikä nopeasti kyhättiin. Matkalippuna toimi 6 kirjaimen yhdistelmä, joka oli randomi konsonantti vokaali. Se oli matkalippukuskilla, oli lista niistä ja siitä me jouduttiin luopumaan semmoisesta syystä, että huomattiin, että suomen kielestä löytyy sopimattomia sanoja suunnaton määrä tuolla logiikalla. Mutta siis se alkuvaiheessa se juju oli siis organisoida näiden pienten toimijoiden yhteistyötä. Kyllä, se oli se iso. Ihan alussa me toimittiin yksin omalla yhdellä autolla. Siinä ei tarvinnut organisoida, mutta se juju oli nimenomaan se verkosto, jonka on sitten nähnyt siis Kyyti-nimisessä yrityksessä Onnibussin jälkeen, niin karvasti nähnyt sen, että miten tuommoisen verkoston luominen voi olla haastavaa. Ja varsinkin jos ajatellaan meidän kansallisia erityisolosuhteita, niin meillähän
nämä liikennejärjestelmät on julkisen tahon hallussa, ja se ei välttämättä ole sellainen asia, Sampo ehkä nyökkää mielessä. Se ei välttämättä ole sellainen asia, joka niin kuin edesauttaa kenenkään tekemistä. Et mun mielestä niin kuin tämän liikenteen pitäisi olla liikennettä, bisneksen bisnestä ja politiikan politiikkaa. Nämä 3 asiaa vähän niin kuin jo näyttäisi niin kuin aina välillä, ne vähän niin kuin väärällä tavalla se sekoittuu toisiinsa. Puhutaan vielä siitä, että mitä tämä voisi niin kuin parhaimmillaan taloudellisesti tarkoittaa. Yksi asia on se, mitä se tarkoittaa Suomessa, mutta ennen kaikkea tämä niin kuin potentiaali, josta tuossa Sampon kanssa jo puhuttiin, että mun mielestä meidän kansainvälisessä politiikassa meidän presidentti on osoittanut sen, että paljon muullakin on väliä kuin maan koolla. Eli ihmeellisiin asioihin pystyy, jos on fiksu ja osaa verkostoitua ja herää aamulla aikaisin ja jumppaa. Niin ja Sampo tuossa oli optimistinen, niin siis onko meillä edelleen oikein ajateltuna mahdollisuus rakentaa tästä niin kuin merkittävää vientiä? Marko. Mahdollisuus on, se vaatii aika monen palasen menemistä kohdilleen. Se mikä meillä on aika hyvä, että meillä ei oikeasti ole liikenteessä juurikaan ongelmia, jos miettii suhteessa niin suureen maailmaan. Me kaikissa kaupungeissa on oikeastaan aika sujuva liikkuminen. Se mikä meillä on ongelma oikeastaan liikenteessä on päästöongelma, ja sekin on paljon pienempi kuin muualla. Meillä on erittäin hyvät digitaaliset kyvykkyydet, ettei se niin kuin mahdottomuus ole, mutta se, että se vaatisi nimenomaan se, että tätä katsottaisiin enemmän elinkeinopolitiikan ja innovaatiopolitiikan näkökulmasta. Meidän talouskasvu on se meidän ongelma, meidän kansantalous on meidän ongelma, ei liikenne. Liikenne ei ole meillä oikeastaan ongelma. Ja sanotaan, jos me mietitään tätä vain liikennepoliittisesti, niin silloinhan meidän ei kannata tehdä täällä mitään innovaatiota ja kehitystä. Silloinhan meidän pitää katsoa vaan, että mistä saadaan tuotua mahdollisimman halvalla tänne erilaisia koeteltuja, testattuja teknologioita ja ottaa ne mahdollisimman halvasti, jos katsotaan liikennepolitiikkaa. Silloin me päästään sujuvammaksi, turvallisemmaksi, vähäpäästöiseksi, ihan todella niin kuin paljon tehokkaammin. Mutta sitten kansantaloudellisesti, joka on se iso asia, jolla myös tämä koko liikennesektori, niin kuin tuossa hyvin aikaisemmin jo todettiin, että tämä on hyvin paljon julkisvetoinen. Ja kansantalouteen raha tulee oikeastaan vaan yritysten osaamisen, yritysten viennin kautta. Meillä on oikeastaan 2 mahdollisuutta. Voidaan lainata rahaa tai tuoda rahaa, ja tuonti vaatii vientiä. Ja kansantalouden näkökulmasta on ihan eri asia, tehdäänkö me ne täällä, onko ne meidän yrityksiä, meidän uusia työpaikkoja, ja sitten jos me pystytään vielä niitä viemään. Se on kansantaloudellisesti eri kuin se, että me tuodaan kaikki. Nyt on hyvä tämä liikenteen käyttövoimat, niin onhan se, että tullaan näkemään kauppataseessa aika isokin murros siinä vaiheessa, kun me kaikki nämä meidän nykyiset polttomoottoriautot onkin kotimaassa tuotetun sähkön. Meillä ei tule enää tänne niin kuin ympäri maailmaa rahtilaivoilla polttoaineita tai öljyä jalostettavaksi, vaan että me saadaankin se puhtaasti parhaimmillaan omasta pihasta tai erilaisista kestävistä. Me nähdään se kansantalouden näkökulmasta täysin eri. Ja peli on vasta alkanut. Sampo hyvin sanoi tuosta automaatiosta. Me ollaan automatisoitumassa, sähköistymässä ja palveluistumassa. Jos nämä kaikki 3 saadaan yhtä aikaa niin kuin kohtaamaan, niin siellä se mahdollisuus tulee. Ajoneuvokannasta on 2% sähköistynyt, palveluistuminen on edelleen pieni. Automaatio meillä on parhaillakin niin toimijoilla niin on noin 1500 automaattiautoa, eli promilleja koko autokannasta. Tulevaisuudessa nämä pitää olla kaikki yhdessä, niin mistä se olisi parempi
testata ja lähteä viemään kuin paikassa, missä oikeasti ei ole ongelmia liikenteessä. Että se on aika hankala lähteä tuonne systeemiä muuttamaan sellaisessa, jossa on akuutit ongelmat. Täällä se onnistus varmasti, mutta se vaatii isoja askelia ja isoja oivalluksia tuolta elinkeinopolitiikan puolelta. Tämä oli hyvä tiivistys, että niin kuin täällä, tämä on niin pieni markkina, että täällä ei oikeastaan kannata niin kuin kehittää mitään tätä varten, että sitten se kannattaa tuoda. Täällä kannattaa kehittää vaan sellaista, niin kuin tuossa aikaisemmin todettiin, jota voi viedä. Näetkö, Sampo, olet neuvonantaja, seuraat tätä kenttää, sellaisia pieniä toimijoita, joilla on tällainen horisontti, että ne aikovat kasvaa kansainvälisesti? Kyllä lähtökohtaisesti varmaan aika monella startupilla ja tekkifirmalla on ainakin jonkunnäköinen tutina ja putina siihen suuntaan. Mutta sitten tässä meidän spaceissä nyt tässä kyllä mä näen. Kyllä, meillä on edelleenkin siis yllättävän paljon yllättävää hyvää osaamista. Sanoit, että mä oon tässä neuvoantajan yksi tämmöinen rahasto, johon meni myös tässä neuvonantajaksi, joka nimenomaan haluaa hakea Pohjoismaista ennen kaikkea Suomesta, koska siellä on ihan oikea käsitys siitä, että meillä on monesti paljon parempaa teknologiaa, joka on firmoina paljon halvempia, eli siis niiden valuaatiot on alhaalla, ja jos ne saisi tänne Keski-Eurooppaan, niin ne pärjäisi oikein hyvin. Kyllä meillä on todella paljon niitä kyvykkyyksiä, mutta toki se vaatii koko aika sitä, että voisi sanoa, että koko sen ekosysteemi, kun tämä on vähän tämä liikkuminen semmoinen, että kukaan ei oikein niin kuin yksin, se on aika pieniä asioita, mitä sä pystyt tekemään täysin yksin omassa hermeettisessä tyhjiössä ja sitten viemään sen tuonne, niin koko sen ekosysteemin täytyy sitä tukea. Vähän niin kuin tuossa puhuttiin, Viro on yleensä hirveän hyvä siinä, että siellä kaikki miettii koko aika, että okei, saadaanko tästä näin niin kuin kotimarkkinanäytöt, että voidaan sitten pomppia sinne ulkomaille. Niin kyllä se semmoista asennetta tietenkin meiltä vaatii, että siellä ymmärrettävästi, kun on siinä niin kuin omassa alueessa, omassa siellä, niin sitä miettii vaan ehkä sen kustannusten kautta, mutta jos me miettäisiin pikkasen pidemmälle sitä niin, että hei, luodaanpa nyt sellaista, että tästä voi edes, niin kuin annetaan se mahdollisuus, että sieltä voidaan hyppiä sitten sinne maailmaan. Eli tavallaan koko se, niin kuin taiwanilaiset joskus sanoo, että suomalaiset olette niin hyviä siinä market designissa. Ja mä ihmettelin, sanoin, että joo, kun te olette niin hyviä jo silloin aikanaan siinä telealassa, niin te osasitte niin kuin määritellä sen, että näin nämä muuten sitten toimii, ja silloin sieltä voi tulla. Jos me ollaan niin kuin kaikki tässä hyviä, niin silloin on mahdollista. Mutta se on valitettavasti niin, että liikenne on niin iso kenttä, että se on aika pienet osat, mitä sä voit niin kuin vaan itse päättää, että näin mä nyt teen, olet kuinka röyhkeä tahansa. Joo. Eli tämmöistä taloudellista toivoa on tuossa vientipuolella, mutta sitten jos katsotaan sitä taloutta täällä kotimaassa, niin kun meidän otsikko nyt on tämä liikkumisen maksujärjestelmät, niin silloin ei voi olla puhumatta niin kuin virtahevosta olohuoneessa, eli Valtti Solutionsista, joka näyttää pyrkivän monopoliksi joukkoliikenteen maksujärjestelmissä. Sanon, että näyttää. Talousteorian mukaan kuluttajat ja innovaatiot on suurimpia häviäjiä silloin, kun jollakin toimijalla on monopoli. Niinhän se on. Eli taloudellisesti tulee turpaan kahdesta suunnasta mahdollisesti, jos on tällainen julkinen monopoli alueella, jossa näin ei välttämättä tarvitsisi olla. Miten sanot, Marko? Juuri noin asia menee. Ja tilanne on siinä mielessä niin kuin varsinkin yritysten näkökulmasta ja ehkä menen takaisin siihen kansantalouteen, että me tarvitaan kilpailullisia elementtejä ja mun mielestä meidän pitää semmoista kehittämistä, millä ei ole jonkinlainen vientinäkymä, niin silloin mun mielestä semmoista yritystä ei pitäisi juurikaan olla, jos ei ole selkeä markkinapuute. Sen verran mä annan tässä periksi, että jos ei meillä ole selkeä markkinapuute, niin silloin julkinen toimija pitääkin puuttua siihen tekemiseen ja tuottaa niitä ja tilata.
mutta muuten, jos meillä yritykset pystyy sen tuottamaan, niin silloin yritysten pitäisi, ne palvelut tuottaa markkinassa. Osittain tämä on semmoinen suomalainen, tämä ei ole liikennesektori spesifi, vaan tämä on Suomen ongelma. Tuossa tuli kesäkuussa OECD:n tilasto, jossa Suomi oli Suomessa julkisen sektorin osuus PKT:stä oli maailman suurin, 57,5%. Ja siinä itse asiassa turkulainen kansantaloustieteen professori Matti Vireen onnitteli Suomea tuossa X:ssä, että onneksi olkoon Suomi, että koskaan markkinatalous ei ole ollut näin lähellä sosialismia kuin nyt. Ja tämä on yksi semmoinen iso asia, ja varmaan se on yksi isoja syitä, miksi Suomessa ei ole ollut aitoa talouskasvua 15 vuoteen. Jokaisen toimialan vastuulla on kansantalous, ei pelkästään jonkun yksittäisen vientiteollisuuden ja yrityksen, koska ison osa liikennealalla, iso osa palkoista tulee siitä, että yritykset voi hyvin. Ja mun mielestä olisi todella sääli jopa kansantaloudellisesti ja myös tulevien sukupolvien osalta vaarallista, jos meillä yhä enemmän ja enemmän tuotetaan julkisissa yhtiöissä ilman kilpailua, ilman vientinäkymää. Ja se on jonkinlainen, sanoisin, jos meillä on sanottu että aikaisemmin, että sydäntauti on niin kuin kansansairaus, niin kyllä tämä on niin kuin kansantaloussairaus, tämä julkisen talouden suuri osuus. Voisin ehkä tuosta jatkaa. Tämä on monesti semmoinen asia, että se tuntuu alkuun hirveän niin kuin fiksulta. Saadaan asia hoidettua, ei tule vaikeuksia. Markkinoilla ei ole ehkä, tuntuu, että ei olisi ehkä niin kuin riittävästi toimijoita. No, tässä tapauksessa niitä kyllä on. Mutta se tuntuu niin kuin loogiselta, että no näin me tavallaan pystytään tämä jotenkin kätevämmin hoitaa. Mitä se niin kuin hyvin nopeasti iskee, on se, että okei, silloin ei enää pysty syntymäänkään niitä markkinoille niitä tuotteita. Hyvä, voidaan ajatella, että no saadaanpa hoidettua tämä tälleen. Mutta sitten kun mennään digitaalisiin palveluihin, niin tämä on vaan niin kuin karu fakta, ja tätä voi yrittää kiistää miten haluaa, mutta kun se ei vaan mene. Niin. Eli jos et pysty kehittämään niitä palveluita sellaisella peitolla, että se on niin kuin kansainvälistä, niin ne kyllä sitten maailmalta tekee ne niin paljon tehokkaammin, niin paljon paremmin, että jossain vaiheessa sitten on pakko myöntää, että okei, hävittiin peli, ostetaan nyt sitten jostain tuolta, koska ne on niin paljon kätevämpiä. Eli se ei vaan niin kuin yksinkertaisesti toimi, ja tässä tapauksessa vielä aika pienelle markkina-alueelle, niin sitä kehitettäisiin, että se voisi pidemmän päälle tai itse asiassa hyvin lyhyenkään päälle, niin se voisi olla mitenkään hirveän toimiva ratkaisu. Että sen tulee niin kuin monesta suunnasta, sillä tapetaan kaikki potentiaali vientiin, mutta samaan aikaan myös niin kuin se oma kehitys jää joka tapauksessa liian pieneksi, että se voisi olla toimiva vähänkään pidemmällä tähtäimellä. Se on valitettavasti näin. Tämä olikin hieno tämä, että jokaisen toimialan vastuulla on kansantalous. Että meillä tarvittaisiin tämmöinen taloudellinen Pohjois-Karjala-projekti, että kaikki rupeavat muuttamaan käyttäytymistään, jotta saamme kansantalouden taas jaloilleen. Vieläkö Pekka Kiteellä vedetään voita? Joo, siellä on Kite on muuttunut kovin paljon minun elinikään. Se oli jännä esimerkki, miten saadaan asioita jalkautettua. Niin kuin se minun isän sukupolvi, jotka kauniisti sanottuna olivat ehkä niin kuin henkisesti hieman haastavia ihmisiä, niin se, että miten laajasta mittakaavassa siihen projektiin lähti yhtäkkiä aikuiset miehet lähti syömään salaattia, kun se vaan osattiin myydä se ajatus oikein. Mutta jos tuohon haluaisin oikeastaan niin nostaa semmoisen kanssa muistuttaa. Sehän on itsestään selvä, kun ollaan tämmöisen asian ääressä, kun digitaalisen palvelualusta, niin kuin esimerkiksi maksamisen puitteissa tänään. Sehän on itsestään selvää, että siellä on vientipotentiaalia. Totta kai. Ja se, mitä haluttaisiin kansantaloudesta, niin kansantalouden kannalta olisi järkevää Suomessa, että olisi mahdollisuus Suomessa niin kuin tehdä se niin sanottu pilotti, joka sitten
mahdollistaa sen maailmalle menemisen, mutta tässä ei pidä unohtaa sitä, että ihan sinänsä kilpailu on hyvästä. Ja ei tarvitse varmaan hirveästi esimerkkejä käytännöstä hakea sille, että monopoli ei ole mikään innovaation kehto todellakaan. Että mä näen niin kuin sen hyvän puolen, mikä tulisi kilpailusta markkinalla kuin markkinalla. Että paitsi että sitä kautta saadaan yrityksiä kehitettyä mahdollista vientiä, niin ei aliarvioida sitä, miten kilpailu kehittää sitä asiakaskokemusta ja sitä loppukäyttäjän kokemaa hyötyä. Ja monopoliolosuhde ei kyllä, en tiedä onko yhtä esimerkkiä, jossa monopolista olisi tullut valtava hieno innovaattori. Tässä on vielä näitä, kun puhutaan näistä mahdollisuuksista, niin ei pidä kuvitella, että Suomi on ainoa, joka näitä asioiden kanssa painii. Kaikki oikeastaan painii. Kun sitten tulee vielä niin kuin toinen elementti kilpailusta, on se, että kuka asioita kilpailuttaa. Eli kilpailutetaanko niin kuin tavallaan alueelle yksi vai kilpailuttaako kuluttaja koko aikaista hommaa. Ja tämä on ehkä niin kuin yksi isoimmista innovaatioista, mitä toisaalta niin kuin Suomessa on joskus osattu ja voitaisiin ehkä osata tehdä, että hei, että on ehkä fiksumpaa yrittää saada markkina niin, että se joka sille käyttäjälle, jos on mahdollista tehdä, jonka se käyttäjä haluaa itselleen valita, niin se voittaa sitä markkinaa, kun se, että valitaan niin kuin alueellisesti aina yksi ja kilpailutetaan sille. Että siinä on vielä, niin kuin, vielä tavallaan niitä seuraavia mahdollisuuksia. Jos me pystytään luomaan sellainen markkina, jossa me näytetään, että hei, näin me saadaan, vaikka nyt tässä näitä maksujärjestelmiä, me saadaan näin sinne toimivia ratkaisuja, jossa ei edes tarvitse niin kuin valita sitä yhtä yksittäistä aina per alue, vaan se kuluttaja kilpailuttaa sitä koko aika itse. Niin silloin niin kuin voidaan sanoa, että me ollaan ekosysteeminä, silloin me ollaan maana myös keksitty tätä, mistä puhun, sitä market designia, jota on sitten niin kuin vielä helpompi sen tyylisiä siihen maailmaan olevia ratkaisuja viedä sitten maailmalle. Ihan kohta siirrytään siihen vaiheeseen, että meidän yleisö saa esittää kysymyksiä. Mä niin kuin pyydän teitä jo varautumaan siihen tai aloittamaan, että laittakaa tuonne chattiin kysymyksiä meidän mainioille asiantuntijoille. Siinä kun mietitte vielä niitä kysymyksiä, niin mä kysyisin lopuksi, niin kun tuossa on puhuttu paljon kilpailusta ja sen merkitystä ja tärkeydestä, mutta sitten on toinen asia, joka erityisesti Suomen tapauksessa on kovin tärkeä, joka on public-private yhteistyö ja niin kuin pyrkimys yhdessä ratkaista näitä asioita. Kun mä juttelen teollisten toimijoiden kanssa, niin siellä monet sadattelee ja repii hiuksia päästään sen kanssa, että niin kuin Suomella olisi ollut mahdollisuus olla vihreän siirtymän eturintamassa monessa mielessä niin kuin teollisena toimijana, mutta se mahdollisuus on jo menetetty tai ollaan menettämässä sen takia, että meillä niin kuin public-private yhteistyö ei mitenkään, niin kuin, sitä on niin kuin kovin vaikea saada toimimaan. Tuossa nimenomaisessa tapauksessa ajatus on se, että niin kuin vauhti ja osaaminen pitäisi löytyä sieltä yksityiseltä puolelta ja sitten julkinen puoli fiksusti reguloi ja joutuu myös niin kuin taloudellisesti tukemaan ja osallistumaan, jotta se olisi mahdollista, mutta tätä yhtälöä ei vaan saada niin kuin mitenkään toimimaan. Ja Pekka Möttö on ainakin sitten onnistunut siellä, kun Onnibussia aloiteltiin, niin luomaan hyvän yhteistyön niiden pienten toimijoiden välille, niin olisiko sulla mitään ajatusta siihen, että miten me Suomessa, jos vaikka aloitettaisiin tästä meidän pienestä toimialasta, niin saataisiin tämä niin kuin public-private keskustelu toimimaan paremmin ja sitä kautta niin kuin roolit selkeämmiksi ja se kansantalous pyörimään vähän isommilla kierroksilla? Varmaan se keskustelu on tässä nyt se avainsana, että pikkuhiljaa niin kuin jäitä poltellen. Että kyllä mä uskon, että Sampo on saman turhautumiseen joskus törmännyt, että tavallaan se joukkoliikenne, tämä niin kuin paikallinen liikenne, siihen liittyvät asiat, niin miten mä niin kuin asettelisin hienon diplomaattisesti, se on mä olen käyttänyt sellaista niin kuin omassa ajattelussa, että se on politiikkaa, se ei ole niin kuin liikennebisnestä. Ja kun taas ainoa niin kuin markkinaehtoinen joukkoliikennehän Suomessa on kaupunkien välinen bussiliikenne, johon ei panna julkista rahaa. En tiedä, kertooko se jostain, että Onnibushan ei koskaan saanut penniäkään julkista tukea mihinkään tarpeeseen.
kertaakaan en astunut onnibussin aikana liikenneministeriön ovesta sisään. Kerran naulattiin teesit siihen oven ulkopuolelle. Meistä tuli YouTubeen. En tiedä, kertooko se jostain, että täysin itsenäisenä ilman, että tarvittiin puuttua niin kuin julkisen tahon yhtään mihinkään, niin syntyi valtava menestystarina. Ja sitten taas muutamissa muissa hankkeissa on sitten välillä tuntunut, että pitäisi niin kuin ministeriöstä vuokrata huone, siellä joutui niin paljon juoksemaan. Jostain syystä tämä ensimmäinen bisnes, jossa pystyttiin toimimaan itsenäisesti riippumatta julkisista toimijoista, niin se jotenkin niin kuin lähti mallikkaammin ja toimii edelleen. Mutta kun puhutaan public-privateista, niin tästä en ole koskaan ymmärtänyt, minkä takia näyttää sille, että julkiset toimijat olisivat vähän niin kuin mustasukkaisia niistä bisneksistä, eivätkä päästä osingoille. Mistä siinä sun mielestä on ytimeltään kysymys? Onko siinä niin kuin Politiikasta. Siis kun sanot politiikasta, niin onko se niin kuin ideologioista vai onko se vallasta? Varmaan vallasta, että minkä takia joku iso kolmikirjaiminen pääkaupunkiseudun toimija ei esimerkiksi suostu maksamaan minkäänlaista provisiota siitä, että heidän tuotteitaan myydään. Ei siinä ainakaan mistään semmoisesta asiasta ole kyse, joka olisi jotenkin niin kuin järkevästi perusteltavissa. Kyllä mä näen semmoista valtataistelua tavallaan sitä, niin. Mä oon katsonut sitä tilannetta niin ulkoapäin. Bisneksessä kun insentiivit on kovin tärkeä asia. Voisiko ajatella niin, että julkisen päätöksentekijän ja sitten tämmöisen niin kuin yrityksen johtajan insentiivit olisivat jollakin tapaa ristissä? Sanotaan, yrityksen johtajalla on paljon vapaammat kädet. Sillä ei ole poliittisia tahoja taustalla käskemässä. Siinä on ehkä sijoittajia, mutta ei poliittista tahoa. Tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys, mikä esität. Mä en kyllä usko, että tässä on niin kuin poliittista tahtoa välttämättä pitää. Se on enemmänkin niin kuin sitten jossain muualla. Mutta haluaisin kuitenkin vielä tämän, että onko nyt peli menetetty ja kannattaa lähteä vaan niin kuin tonne noin, niin ei oikeasti ei ole. Meillä on vielä oikein hyvät mahdollisuudet, mutta se vaatii kyllä niin kuin, sanotaan koko ekosysteemiltä sellaista vähän uudelleen katsantoa. Jotenkin tykkäisin, ja kun tämä peli ei ole myöskään vaan suomalainen. Ja nyt kun täällä Münchenissä on nimenomaan puhumassa siitä, että tämä on niin kuin eurooppalainen peli, ja riskit on todella paljon suurempia, jos niin kuin ne tulevaisuuden tekijät, ne automaattiset ajoneuvot, tekoälyt, kaikki muut, jos ne kaikki vaan tuodaan. Me pelataan vähän niin kuin me eurooppalaiset, tai sanot se futisterme, että meillä on 11 parasta pelaajaa kentällä, ja me sanotaan, että menkää kaikki siihen siilipuolustukseen, ettei nyt vaan kukaan tulisi jostain ulkopuolelta, eikä lähdetä, niin kuin, ei ole semmoista hyökkäysmentaliteettia, mikä siinä pitäisi tehdä. Jos nyt sanoisi vaikka tähän sitten näihin joukkoliikenteeseen ja siihen, mikä on, että jos se kääntyisikin niin päin, että sen sijaan, että halutaan pitää se niin kuin oma siilo puhtaana loppuun asti, jos mä haluaisin nähdä jotenkin, että se Euroopassa, Suomessakin, se meidän niin kuin paras joukkoliikenne, mikä meillä on niin kuin oikeasti parempi kuin muualla. Että se olisi vähän niin kuin aikanaan iOS oli tälle kännyköiden. Eli kaikki kehittäjät haluaisi niin kuin sen päälle innovoida ja tehdä. Et vitsit, jos me saataisiin sellainen niin kuin joukkoliikennesysteemi, että siellä Otaniemessä tai siellä Aallossa, kun ne miettii nämä koodaa, että pitäisikö ruveta tekemään pelejä vai pitäisikö ruveta tekemään liikenteeseen jotakin, niin ne olisi kaikki silleen, että ei vitsi, kato, tämä on niin hyvä alusta, tämä joukkoliikenne, että sen päälle mä rupean kehittämään. Jos me niin kuin vähän käännettäisiin tämän ajatusta silleen, että no miten siitä syntyisi se, niin kuin se liikkumisen ios siitä hyvästä joukkoliikenteestä, niin kyllä, siellä on tosissaankin vielä pelimerkkejä. Meidän onneksi ne on aika tuhnuisia niin kuin muuallakin maailmassa, jotka on saanut näitä ekosysteemejä, jotka saa, että kyllä tämä voidaan vielä ihan hyvin viedä, mutta kyllä se vaatii myös sit niin kuin kauniitten sanoja ja tämmöisten, niin kyllä se vaatii ihan oikeat tekemistä silleen, että niin kuin ajatellaan pikkasen niitä muitakin siinä ekosysteemissä kuin vaitteessa. Mäkin voisin ottaa tähän PPP-yhteistyöhön, niin tosiaan kun mainitsit erikseen nyt tämän Valtio Oyn, niin on siinäkin meidän hyvä muistaa se tausta, että miksi se on perustettu. Eli meillähän on itse asiassa, kun olin ministeriössä, niin sillä oli hallitusohjelmassa, että meidän pitäisi saada valtakunnallinen yhteen toimiva lippu- ja maksujärjestelmä. Ja olin mukana siinä projektissa ja sain edeltäjältäni ison
Pinon raportteja, josta ensimmäinen, mä muistan edelleen, vuodelta 1989, jossa oli täsmälleen sama tavoite. Ja silloin oli toimialan yritykset, matkahuoltoa, VR ja erilaisia. Oli useita kierroksia käynyt keskustelua, että miten me saataisiin valtakunnallisesti yhteen toimiva, silloin puhuttiin matkakortista. Ja ei silloin toimiala saanut sitä, ja sen takia sitten toimivaltaiset viranomaiset perustivat TVV-LMJ, toimivaltaisten viranomaisten lippu- ja maksujärjestelmä, muistaakseni. Eli se tausta oli se, että se ei silloin syntynyt markkinaehtoisesti, se yhteen toimivuus, ja sitä varten jouduttiin ottamaan tämmöinen askel. Mutta se, että nyt kun siellä TVV-LMJ:ssä ja nyt Valtti Solutionissa siellä on rakennettu osaamista, on saatu yhteen toimivuutta, tietysti teknologiat on mennyt eteenpäin, niin nyt olisi hyvä miettiä sitä seuraavaa askelta. Mä laitoin tuohon keskusteluun Nodeonin Majalan Timon esityksen toissapäivältä keskiviikolta, kun meillä oli sessio tuolla Väylät ja liikennepäivillä. Niin hänen ajatuksensa siinä, että kun julkiselle yhtiölle syntyy IPR-osaamista, niin mitenkä me saataisiin siellä näiden julkisen yhtiön ja yksityisyritysten yhteistyötä niin, että tämmöinen julkisesti kehitetty IPR olisi meidän yritysten käytössä juuri siinä kansainvälistymisessä. Että miten me saadaan ne kansallisesti kehitetyt assetit laajemmin meidän yritysten ja sieltä ehkä takaisin siihen PPP-yhteistyöhön. Ja näin on ollut sekä yksityisellä puolella että sitten julkisella puolella ja nyt ehkä tämmöinen rajapinnassa, niin en mä montaakaan sellaista sekä en yksityiseltä tai julkiselta puolelta tämmöistä filosofisesti tämmöistä markkinavastaisuutta ole havainnut. Enemmänkin ne puheissa, mutta se käytännön muuttaminen tämmöiseksi perinteestä tämmöiseen nykyaikaiseen markkinatalouteen, niin se on vaikeaa, mutta se on kestävyyslaji, sitä pitää vaan tehdä ja tilaisuus ja puhe ja raportti ja kerrallaan. Nythän meillä on lainsäädäntökin muuttumassa osittain liittyen näihin in-house, eli siellä on huomattu, että ollaan menty liian pitkälle näiden julkisyhteisöjen kanssa, eli myös lainsäätäjä on siihen havahtunut, eli sekin ehkä jonkinlainen murrosvaihe tulee ja katsotaan, että mitä me siinä voitaisiin tehdä eri tavalla. Hyvä. En näe tuolla yhtäkään yleisökysymystä. Tilanne ei ole täysin uusi. Mä olen ollut vetämässä monia lehdistötilaisuuksia, joissa ei tule yhtäkään kysymystä läsnä olevilta toimittajilta. Sinänsä nyt olisi mahdollisuus käyttää hyväksi niin kuin superasiantuntijoita ja laittaa se kysymys. Tänne on tullut 2 kysymystä, mutta onko se niin, että mun screenille. Okei, jos mä luen täältä sitten. Ole ystäväni, joo, kiitos. Joo, eli ensimmäinen on, olisiko MaaS-toimijoiden yhteistyö helpottanut menestystä? Vastataan ensin tähän. Mä voin tuohon joo ja ei. Silloin kun luodaan ihan jotain uutta konseptia, niin isoin tappelu on itse asiassa siitä, että kuka pääsee ensimmäisenä sen yli 100 miljoonan investointirajan. Ja silloin oikeastaan siinä vaiheessa, kun ollaan noin aikaisessa vaiheessa, niin silloin nyt puhutaan sitä sijoittajan mielestä, joka on kuitenkin se olennaisin tässä, että löytyykö riittävän isoja sijoituksia, että se saadaan investoitua riittävän korkealle tasolle. Ja realismi on, että noin uuden konseptin kanssa niin ei Euroopassakaan ei tulla sijoittamaan korkeintaan 2. Yhteistyö sinänsä, mä luulen, että ei siinä ole ikinä ollut mitään hirveätä ongelmaa. Kyllä se on vain just ollut siitä, että minne ja millä ihmeen pelillä sinne saisi niitä niin kuin riittäviä sijoituksia, riittäviä investointeja, että saataisiin kehitettyä kasaan. Sitten sanotaan, että pikkasen kypsemmässä markkinavaiheessa, niin aivan ehdottomasti kyllä.
koska se on markkina, joka myös pitää reguloida niin, että siellä niin kuin sanotaan roaming toimii, ettei ruveta pelaamaan sellaista peliä, että mulla on nyt tästä niin kuin pito joukkoliikenteestä ja minähän en anna sitä sulle, koska kuluttajahan siinä kärsisi. Kiitos Riikka. Mä sain nyt näkymään itsellenikin tämän Q&A:n, niin luen tästä näin seuraavan kysymyksen, joka on sellainen, että Sampo mainitsi teknologian osalta yhdeksi ongelmaksi sen, että ulkomailla asiat tehdään niin paljon paremmin ja tehokkaammin. Mikä olisi sellainen uusi, ehkä innovatiivinenkin näkökulma, jotta Suomi voisi parantaa kilpailua, jos, sikäli kun oikein ymmärsin, poliittinen tahtotila ja riskirahoitukselliset mahdollisuudet ovat tyypillisesti muita heikommat? Pitää tuohon ensin korjata, että mun mielestä ulkomailla ei tehdä tehokkaammin kuin Suomessa mitenkään, mutta näissä niin kuin isoissa muutosasioissa, ja nyt puhun nimenomaan niin kuin Euroopan heikkoudesta tässä suhteessa Amerikka tai Aasia, niin tämmöisissä isoissa muutoksissa, puhutaan nyt vaikka sitten tekoälystä tai automaattisesta ajamisesta, jotka niin kuin on mullistavia, mutta joihin pitää laittaa miljardeja ennen kuin sieltä tulee ropoakaan, niin siinä me ollaan huonoja laittaa niitä niin kuin isoja tonne lateja sinne. No mitä Suomi voisi tehdä? Suomi on niin kuin erittäin uskottava semmoisena niin kuin markkinalaboratoriona, josta sitten niin kuin päästään sitä kautta pomppaamaan. Jos me nyt annan ihan käytännön esimerkin, niin jos me tehdään rohkeita tekoja, leikitään nyt vaikka sitä, että me haluttaisiin nyt niin kuin tätä automaatiota oikeasti pistää kasaan, niin otetaan tämmöinen vaikka Oulun Jyväskylän kokoinen kaupunki, ja sanotaan, Pekka, älä hirtä mua tästä näin. Sanotaan, että nyt läks kaikki bussit pois sieltä. Tilalle niin kuin, palvelutaso halutaan pitää samana, mutta me halutaankin oikeasti katsoa, että mitä uusilla teknologialla voidaan tehdä. Eli otetaan niin kuin se raha markkinaan ja sanotaan, että me halutaan automaattisia ajoneuvoja, droneja, mitä ikinä sinne voikaan olla. Että me laitetaan tämä julkinen raha ja pompsautetaan siihen vielä jotakin päälle. Ja niin kuin luodaan sellainen, mitä tullaan katsomaan maailmalta. Eli lähtökohta on se, että jos olet kehittänyt jotain sellaista, mitä tullaan maailmalta katsomaan, niin sit se on jo ihan hyvä. Meidän brändi on todella hyvä kaikkinensa. Eli mun mielestä se, että jos me onnistutaan löytää niin kuin pienessä mittakaavassa se ios tälle liikenteen kehittämiselle, niin kyllä siitä niitä mahkuu. Nyt haluan vielä, kun tässä niin kuin ollaan negiksenäkin, että kyllä meillä todellakin on ne mahkut, mutta tekemistä se vaatii. Ja sitten pitää muistaa, että tuossa kun Markokin sanoi, että kun ei markkinatoimijoilta onnistunut, se on ihan totta. Nämä markkinat ei synny ilman, että se julkisella pitää olla todella kova rooli siinä, että minkälaiset ne markkinat on. Että se, että jos me osataan se homma hoitaa kuntoon, niin kyllä siihen investointejakin löytyy. Upeita. Mä luulen, että Marko haluaa vielä sanoa. Mä voisin vielä yhden ottaa, että pitää olla silleesti realisti. Ja meillä puuttuu rahaa, mutta Eurooppa on täynnä rahaa. Meidän pitäisi nyt tosi nopeasti laittaa rivit, että mitenkä me rakennetaan, niin kuin joku Kreikassa yliopistotutkintoja myöten, niin opetetaan, kuinka tehdään hyviä hakemuksia, että EUsta kotiutetaan rahaa. Kaikki tietää, että kreikkalaiset osaa pirun hyvin organisoida, vaikka ne muuten niin hirveästi tekisi, mutta älytön määrä EU-rahaa. Meillä on todella ainutlaatuinen tilanne nyt pohjoismaisessa yhteistyössä ja Nordic-brändi, niin miksei me saada tätä kokonaisuutta, Nordic-yhteistyö ja rahaa Euroopasta. Joka ikinen maailman rankingi, missä ollaan, niin on Pohjoismaat peräkkäin. On se sitten digiä tai puhtautta tai tasa-arvoa. Miksei me osata tehdä tätä EU-rahahakemuksia niin, että tämä on se EU-rahoituksen virtasuunta, eikä Etelä-Eurooppa. Hyvä, kiitos Marko. Koskien webinaareja, niin on 2 eri koulukuntaa. Toinen on sitä mieltä, että pitää päättää just sillä sekunnilla, kun on sovittu. Ja toinen on se, että jatketaan niin kauan, kun kysymyksiä tulee. Nyt mä hyödynnän tätä jälkimmäistä hiukan, koska meille tuli yksi uusi kysymys. Ja mun mielestä me ollaan meidän yleisölle velkaa se, että me siihen yritetään vastata tässä. Kysytään, että olisikohan Suomessa pitänyt lähteä liikkeelle mieluummin rahoittamalla kokeiluja sen sijaan, että tehtiin pakottava laki, kun toimijat eivät vielä ihan ymmärtäneet tätä kokonaisuutta tarpeeksi hyvin. Eli ehkä ei vielä oltu valmiita pakottavalle laille, vaan olisi pitänyt yhdessä opetella ekosysteemiä ensin ja tukea sitä julkisella rahalla. Mitä sanotte?
No, haluatko Marko ottaa aika? No, mä sanoisin, että mä oon aina ollut ennemmin sekä että koulukunnan kasvatti kuin joko tai, eli oltaisiin pitänyt tehdä molemmat. Niin pitää ehkä silleen, joo, mä oon samaa mieltä. Jos tehdään pakottava laki ja sitten kuitenkin unohdetaan kokonaan se että hei, että tässä voisi myös niin kuin rahoittaa, että nämä markkinat syntyy, niin se ei välttämättä ole hirveän niin kuin hyvä tapa, koska sillä saadaan myös tehtyä. Tuohon lakiin pitää vielä sanoa, että se on hirveän vaikea arvioida sen vaikutuksia, kun sitä ei ikinä toimeenpantu. Niin kun pitää myös olla rehellisiä tässä, että nyt voisi sanoa, niin kuin ehkä eniten meillä on nyt niin kuin puutetta. Tämä on todella erikoista suomalaista, kun yleensä sanotaan, että kun meillä jotain päätetään, niin sitten kanssa tehdään. Niin kyllä meillä on tässä nyt puuttunut se ihan se toimeenpano. Että jäädään aika silleen ylevälle tasolle, mutta sitten ei viedä niitä asioita maaliin. Ja sellaiset taas sitten niin kuin syö hirveästi sitä markkinauskottavuutta. Jos jossain Suomen pitäisi olla hyvä, niin siinä, että siihen voi luottaa, että kun meillä on joku juttu, niin sitten se viedään jonnekin. Mutta tämähän nyt niin kuin myönnettävä, että tämähän jäi toimeenpanematta ja valvomatta. Hyvä, mutta joo, ole hyvä. Ehkä meinasin sanoa tuohon Sampon puheenvuoroon, että taisin nähdä tuossa, olikohan keväällä vai edellinen syksy, niin kyselyn toimivaltaisille viranomaisille, että kuinka liikennepalvelulaissa rajapintojen avausvelvoitetta oli noudatettu kolmansille osapuolille. Olikohan edelleen noin 1/3 ei ollut aukaissut rajapintoja. Eli kyllä se toimeenpano on, osa on suorittanut jo oikein hyvin ja osa ei ole nähnyt sille tarvetta. Nyt Sampo ja Marko on puhellut paljon. Haluatko Pekka tähän loppuun sanoa vielä jonkun kohottavan loppulauseen? Kohottava loppulause. Tämä toivo elää, sanotaanko näin. Meillä on palaset olemassa ja ilmiselviä mahdollisuuksia, jotka on jopa hyvin isoja. Niin ei muuta kuin vaan samoille rattaille kaikki ne tahot, joita tarvitaan. Ja iltarukouksessa aina toivotaan, että pikkusen markkinatalous pääsisi syvemmälle uimaan tuonne joukkoliikennemaailmaan kuin mitä se on tällä hetkellä. Enemmän tekoja kuin puheita, sanoisin, olisi hyvä suhde. Kun viittasit tähän iltarukoukseen, niin on olemassa tarina tämmöistä munkista, jolla on ihan fantastinen puutarha, ja sitten joku vierailija tulee käymään siellä, ja hän lähtee viemään munkki sitä vierailijaa katsomaan kaikkia näitä kukkia ja pensaita ja puita, mitä on saatu aikaa, ja vierailija ihastelee, että kuinka Jumala on siunannut sinulle, että olet rukoillut paljon, Jumala on siunannut sille komean puutarhan, ja munkki jossain vaiheessa epätoivoisesti voihkaisee, että kuule, et tiedä, miten paljon mä oon joutunut sitä Jumalaa auttamaan tässä vuosien varrella. Eli pannaan se implementointi nyt Peijonen vieköön kuntoon. Eli jokainen toimiala on vastuussa kansantaloudesta. Peli ei ole menetetty. Yhteistyö, public-private ja asian oikein ymmärtäminen on se tie tehdä Suomesta pomppualusta. Kiitoksia hyvät herrat. Pekka Möttö, Sampo Hietanen, Marko Forsblom tästä keskustelusta. Ja back to the studio. Elena, are you there? Thank you very much for this very dynamic, insightful discussion. I'd like to thank the audience for your questions. See some of you next week in Kuopio over Transport Days. And otherwise, wishing everybody a very productive end of the week. And let's hope that Finland wins today in basketball, for those of you who is cheering. Thank you, everybody. All. Thanks so much. Bye. Kiitos Jaakko. Thank you. Kiitos Jaakko. Kiitos Moikka. Sampo ja Pekka. Moi. Kiitos.